Jep. Tässä mennään. Niko, hei! Mä tuun tänne syömään, tää on hyvä paikka. Niko, onko sä nyt valmis siihen? Ootko valmistautunut henkisesti? Kuvaatko jo? Joo, koko ajan. Ota sitä pastaa sieltä. Vittu s... Hyi saatana. Vittu mikä hai. Vittu! Nyt lähti vittu. Valio joku. Vittu mä laasin. Laata sinne pönttöön, eikä lattialle. Vittu kai. Se ei pysty kattoo sitä. Vittu kaukaa satana. Ei vittu. Jos sä sanoo mua jäkes, niin kerro. Vittu tiedä. Mä tappan. Älä vaattaa vittu. Niko, laattaa sinne pönttöön, jos sä laattaa. Vittu vaattaa. Mitkään kuono liian lähellä. Ei. Huono on liian lähellä, sit lentää vaan lisää ja sit tulee semmonen loppumaton. Ei vittu. Ei kuva. Ei vittu kuva. Vittu, mä kyllä lopetan.